Niin, Sakke Haapiainen, Olssi-peli ohi. Tänään oli aika kovat olosuhteet. Se on totta, joo, aika kova tuuli. Ja tietysti matsin viivästyminen tuon jään ongelman takia niin oli vähän omituista tälleen helmikuussa pakkaskelillä. Niin siellä ilmeisesti oli useammassa kohdassa vähän hiekkaa näkyvillä. Ja oli siinä, että voiko pelata, mutta sai kenttähenkilökunta paikattua kuitenkin tilanteen. Ja itse asiassa pelissä siinä ei tainnut kukaan oikein huomata sitten edes mitään, mutta oli vähän hälyttävää jo. Siinä oli merkkejä, että oltaisiin hoidettu jollain muulla tavalla kuin normaalisti pelaamalla toi ratkaisuottelu. Eli viittaa aiottuihin rankkareihin. Onneksi niihin ei nyt jouduttu menemään, vaan päästiin pelaamaan ihan oikea jääpalloottelu. Tosi vähän kapeammalla kentällä. Miten se vaikutti teidän peliin? No, ei varmaan suuremmin vaikuttanut, koska ollaan myös harjoiteltu kapeammilla kentillä ahtaamassa paikassa pelaamista. Ei siinä ollut sen ihmeemmin eroa. Tietysti jos olisi ollut normaali leveä kenttä, niin siihen sitä on tottunut tällaisessa pelissä kotikentällä pelaamaan, mutta ei se hankaloittanut. Se oli molemmille tietysti sama asia. Sarja ei ole vielä ohi Veitarankään osalta. Tässä on monta tärkeää peliä ja tärkeitä pisteitä jaossa. Mitä luulet, millä mielellä tuolla kopissa nyt ollaan? Siellä ollaan todella hyvällä mielellä ja entistä kovemmalla taistelutahdolla tällaisen. Kuitenkin tunne oli koko aika se, että 2 pistettä viiään tästä, ja sitten kun tuli vain 1, niin kyllä se on aika varmaa, että me ollaan aika vaarallisia varkaudessa keskiviikkona. Hyvä, kiitos. Kiitos.